Nyt lähdetään tekemään lihapyörköitä. Tervetuloa mukaan. Homma lähtee tosta, että otetaan tuonne iso kippo. Kippo on noin desin verran korppujauhoja. Jauhelihan maustetta noin teelusikallisen verran. Voi olla vähän reilukin. Taisi mennä ehkä kaksi. Sitten suolaa. Musta pippuria. Pikkusen sekoitellaan. Ja lisätään maitoa noin pari desiä. Tuon maidon tilalla voi myös käyttää ruokakermaa tai kermaviiliä. Sekoitetaan tämä seos kunnolla, ettei jää paakkuja. Sitten annetaan tämän seoksen hetken aikaa turvota, eli pistetään kippo hetkeksi aikaa pois. Siispä otetaan tämmöinen kesäinen sipulinippu, mistä vedetään nämä varret vähän pienemmäksi hakkelukseksi. Ja nämä itse sipuliosat voidaan jättää vähän sitten isommiksi lohkoiksi. Siinä on sipulin sipuliosat. Tässä on nämä varsiosat. Nämä pyöräytään tuosta pannun kautta pienessä määrässä rasvaa. No niin, sipuli rupeaa näyttää hyvältä. Alkaa saamaan hieman väriä. Otetaan sipulit pois liedeltä. Sitten otetaanpa tämä korppujauhoseos täältä esille. Tämä on tässä jo yli 10 minuuttia ollut. Varmaan ehkä varttikin saattu tuossa lipsahtaan. Ja kyllä rupeaa olemaan hyvin turvonnut korppujauhot. Sitten lisätään tänne korppujauhoseoksen sekaan 700 grammaa jauhelihaa. Sitten noin pannulla pyöräytetyt sipulin varret sekä yksi kananmuna. Sitten kunnolla sekoitetaan ja muotoillaan lihapullon muotoisiksi. Joo, mun lihapyrköistä tuli tämmöisiä aika isoja. Tästä määrästä tuli 18 kappaletta. Sitten otetaan tuo sama paistinpannu, missä kuuluteltiin noita sipulinvarsia. Pistetään sinne vähän rasvaa ja paistellaan nämä lihapyrkät. Lihapullat on kypsiä ja erittäin hyvän näköisiä ja erittäin hyvän tuoksuisia myös. Mutta ei vielä ruveta maistelemaan, vaan ne keitetään ensin perunat ja tehdään lihapullukoille myös kastike. Toi kastike me väsäillään tähän pannuun, missä me ollaan paisteltu noin lihapyörykät ja noin sipulit. Eli tässä on erittäin hyvät aromit jo valmiina, ei heitetä niitä hukkaa. Otetaan leikkuulauta, niin otetaan tuosta rosee ja viherpippuria, jotka murskataan veitsen syrjällä. Pippurit kuumalle pannulle. Sitten nämä sipulilohkot perään. Tähän aikaa pyöritellään tässä pannulla, että näistä sipuleista ja pippureista alkaa vähän aromit heräilemään. Sitten pistetään ruokakermaa. Mulla on tässä tämmöinen 3,3 desin setti. Pieni tujaus. Sinappia. Soijakastiketta. Sitten häränlihafondia. Ja loppusilaukset suolalla. Ei muuta kuin lihapyrköitä kastikkeen sekaan ja haudutellaan sen aikaa, että saadaan perunat kypsiksi. Sitten ollaan taas päästy kaikkein parhaimpaan, eli ruvetaan maistelemaan tämän kertaista ruokaa, koska sehän ei ole kokkiohjelma eikä mikään, jos ruokaa ei maistella. Oi, lihapullat tuoksuu niin hyvältä. On maukaita. Ai. Nyt on kyllä meheviä lihapulia. Erittäin hyviä. Kastikkeessa on tuota pippurisuutta just sopivasti. Antaa sen kivan pikku potkun, mutta ei kumminkaan peitä näitä makuja itsensä alle. Nyt on kyllä, on todella tuhti setti. No, tää on kyllä siis ihan napakymppi. Nyt täytyy kyllä sanoa, että on tosi timanttiset lihapullat. 5/5. Peukut ylös. Voin suositella. Pistä kommenttia, ootko sä, oliko nyt vähän tyhmä kysymys. Ootko sä kokeillut lihapullia? No, varmasti oot. Mutta millä reseptillä sä teet? Teetkö sä tällä paistinpannulla paistamalla vai sitten uunittamalla? Kiitoksia kun kattelit tämän kertaisen videon. Nähdään sitten taas ensi videon merkeissä.